Eli 4H on yksi Suomen suurimmista nuorisojärjestöistä ja paikallisyhdistyksiä on melkein joka kunnassa Suomessa. Ja meillä on täällä Salossa myöskin oma 4H-yhdistys, joka toimii ihan koko Salon alueella. Ja 4H:lla mukana on lapsia ja nuoria 6-vuotiaasta 28-vuotiaaksi. Sen lisäksi me järjestetään toimintaa sen vanhemmillekin, eli ihan kaikille avoimena myöskin. Ja 4H oikeastaan kaikki tähtää semmoiseen nuorten työelämävalmiuksien paranemiseen, kasvamiseen tavalla tai toisella. Eli se lähtee sieltä 4H-kerhoista. Kun täyttää 6 vuotta, niin voi lähteä mukaan lapsi 4H-kerhoihin. Ja siellä sitten on erilaista tekemistä, tekemällä oppimista erilaisista osa-alueista nuorten työllistettyjen kerhon ohjaajien ohjaamana. Ja sitten kun päätetään tuonne yläasteelle, niin sitten yleensä tulee vastaan 4H-järjestelmät erilaiset kurssit. Esimerkiksi ajokorttityöelämän kurssi on semmoinen yksi, missä me käydään nuorten kanssa läpi työhakuasioita, mitä työnantaja odottaa, vähän asiakaspalvelutaitoja ja tämmöistä. Ja sitten myöskin 4H-yrityskurssi on semmoinen ponnahduslauta 4H-yrityksen perustamiseen. Eli sitten sieltä yläkouluikäisesti kun täyttää 13, niin sitten voi perustaa joko oman 4H-yrityksen, työllistää itse itsensä jollekin itse valitsemalleen alalle ja harjoitella samalla yrittäjänä toimimista tuetusti, ohjatusti. Tai sitten voi työllistyä 4H-yhdistyksen työpalvelutoiminnan kautta, jolloin sitten 4H-yhdistys on nuoren työnantaja ja maksaa palkat ja huolehtii esimerkiksi nuoren vakuutuksista. Mutta sitten se työ tehdään jossakin asiakkaalla, joka voi olla esimerkiksi yksityishenkilö, joka on tilannut nuoren 4H kautta töihin. Ja kaikki nämä sitten lisää toki vastuullisuutta, tämä on semmoista kansalaiskasvatusta kaikki myös samalla ja toivotaan, että nuoret saa hyviä eväitä sitten tulevaisuuteen ja työelämään.